Siis tää on Tiinan kokkiohjelma. Me tehdään kaakaota nytten. Täällä kokkiohjelmassa täysin vuorossa kaakaota. Joo, ja lisäys tätä. Ja sitten vaikka voisi olla mikä se on? Vaahtokarkkeja, mutta kun ei oo meillä vaahtokarkkeja. No niin, ensimmäinen siis siirto tänne vihreän kuppiin on kakaojauhe. Mitä kuppi on ihan tällainen. Mutta onneksi tää ei oo petsikuppi, tää on tällainen korkki. Sitten jos vaan sekoitat. Joo, mä otin lusikan. Tää on minilusikka. Täällä soi mun musiikki, mutta se ei kuulu varmaan. Tätä vaan sekoitat jonkun ajan. Sinne pantiin drosselit, mutta se kuppi tippui sinne. Se sitten meni sinne pesukoneeseen suoraan, kun astia pesukoneeseen, niin se silleen sellainen. Ottakaa lusikka ja sitten sieltä ottakaa niitä esille, niin mulla ainakin se ihan tollanen, mut silti nyt me voimme aloittaa syödä tämä herkullinen kaakao. Maistakaa tekin. Okei, jos teille jää tällainen kulho, että teille jää tänne. Sitten ottakaa se sillä lusikalla pois. Maistakaa. Joo, mäkin maistan. Tuollaista. Hei, muuten jos haluatte vaihtaa tämän petsin, niin minä voin sanoa tuossa. Toi elika ei lähde pois ja tämän korvassa. Siitä otapa nenäskulmaa. Tarkennas nyt. Ottakaa. Joo, mutta tää ei nyt tarkentaa, mutta silti siinä on se. Joo, nyt se ottaa näkyy ihan paremmin. Joo, tossa näkyy. Tossa. Sitten ei varmaan muuta ole. Joo. Täällä on petsi täälläkin. Moikka! Ja muuten kiitos kun katsoit. Kiitos.